Tervetuloa Musanurkkaan. Tänään tehdään toimiva huilu sählypallosta, teipistä ja mehupillistä. Kitaran kielet, hanurin palkeet, basso ja piano, kalimban alkeet, Tuomaksen Musanurkka. Tiedätkö, mikä on maailman vanhin soitin? No mitään yhtä yksittäistä soitinta tietysti voi olla vähän vaikea tutkijoidenkaan sanoa, mutta ainakin kivikaudelta on löydetty paljon huiluja ja rumpuja. Ja tänään, niin kuin otsikosta ehkä jo päättelit, niin käydään vähän niitä huiluja läpi. Ensimmäiset huilut oli niin sanottuja astiahuiluja. Ja se tarkoittaa sitä, että ääni niissä muodostuu vähän samalla lailla kuin ihminen viheltäessään tekee äänen. Eli suu laitetaan tiettyyn asentoon. Ja kielellä voi vähän muuttaa sitä sävelkorkeutta tekemällä siitä suun tilavuudesta vähän pienemmän tai suuremman. Astiahuilujen nimi tulee ehkä siitä, että ne on tämmöisiä keraamisia, eli savesta tehtyjä, vähän niin kuin astiatkin oli aikoinaan savesta. Ja suomalaisille tutuin astiahuilu on varmaankin tämmöinen kukkopilli, joka oli aikanaan lasten lelu. Vähän niin kuin Netflix ja Fortnite on nykyään, niin samanlaista viihdykettä. Ja sitten jotkut on saattanut jossain japanilaisessa elokuvassa nähdä tämmöisen okariinan, joka itse asiassa on kylläkin Italiassa keksitty ihan tämä nykyisenlainen okariina, mutta myöskin kivikaudelta peräisin alun perin monessa kulttuurissa käytetty. Eli tosiaan, jos sulla ei vielä huilua ole, niin me voidaan tässä rakentaa sellainen. Eli ota sählypallo. Ei haittaa, jos se on sun rakas sählypallo. Se säilyy ihan ehjänä kyllä tässä prosessin aikana. Ja niin kuin huomaat, niin sählypallossa on kaksi puolta. Jos sulla on yksi värin sählypallo, niin se voi olla vaikeampi nähdä, mutta siinä jossain kohtaa menee semmoinen sauma, niin etsipä ihan ensin se sauma. Ja nyt kun oot löytänyt siitä sen keskisauman, niin nyt toinen puoli, mä teippaan vaikka tämän valkoisen puolen, niin toinen puoli teipataan kaikki reijät umpeen. Niin, että se ilma ei sieltä vahingossakaan kulje. Ja nyt ilmastointiteippi on tietysti parasta teippiä tähän hommaan. Mallarin teippi ehkä ei ole oikein niin hyvä. Mulla on nyt tämmöistä mustaa teippiä ja tätä on vähän helpompi leikata kuin ilmastointiteippiä. Mutta tosiaan kunhan sieltä ei ilma pääse läpi. Ja tehdään tämmöisiä pieniä neliöitä, tai jos sulla siinä on aikaa, niin voithan sä tehdä vaikka mitä sydämen muotoisia kuvioita. Noin. Ja nyt painelepa vielä ne teipit sillä, että varmasti ilma ei mistään pääse, ja katot myöskin, ettei siltä nyt näy mistään pääsevän ilma läpi. Ja tässä nyt ei ole mitään syytä tehdä liian pieniä, että jos vahingossa leikkasit liian pienen, niin teet sitten vähän isomman vielä uudestaan siihen päälle, ettei varmasti ilma mistään pääse karkuun. No sitten, älä laita vielä teippiä pois, vaan nyt tältä toiselta puolelta me ei teipata ihan kaikkia kiinni, mutta aika monta reikää teipataan. Ja aloitetaan tästä ihan päällimmäisestä. Jossakin pallossa siinä on joku teksti, niin kuin tässäkin on, mutta jos ei ole tekstiä, niin katsot nyt, mikä siellä on sitten ihan päällimmäisenä, jos toi teipattu puoli on alaspäin. Eli laitetaan ylimpää teippi. Ja sen jälkeen, tämähän on siis symmetrinen tää, sillä ei ole väliä minkä sä näistä otat, mutta tehdään niin, että kolmeen reikään tässä tämän ylimmän vieressä niin tulee teippi ja yhteen ei tule. Noin. Ja pyöräytäpä se nyt niin, että se, missä ei ole teippiä, niin tulee sinua kohti. Ja sitten vieläkin tarvitaan muutama teipin pala, eli tässä tämän tyhjän reijän alapuolella on kaksi reikää, niin niihin. Eli siellä on se ylin reikä,
sen ympäriltä kolme, joista yksi jää tyhjäksi vielä, ja sen tyhjän alapuolelta kaksi reikää umpeen. Ja nyt ollaan oikeastaan jo valmiita, tällä voisi nyt jo melkein soittaa, mutta sitten vielä laitetaan täältä takaa yksi reikä umpeen. Ja nyt jos on tosi pienet sormet tai muuten ei halua niitä korkeita ääniä saada huilullaan aikaan ollenkaan, niin täältä voi sitten teipata vaikka toisenkin vielä halutessaan umpeen. Mutta tuolla reillä tosiaan ei nyt tehdä mitään. Ja sitten tulee se vaikein osuus. Tämä on ollut vielä aika helppoa, niin sitten se pillin laittaminen. Eli tarvitset mehupillin. Tällaisia muovisia saa ainakin tripeistä tai sitten varmaan niitä myydään ihan erikseenkin. Ja tämmönen 4-5 senttiä saisi olla se pillin pituus. Ja sitten tarvitaan tämmönen klöntti sinitarraa. Ja sinitarra on sen takia, että saadaan se pilli oikeaan kulmaan. Eli tää on nyt aika tarkka homma. Mä otan tämän sinitarramöykyn tähän kahden teipatun reijän keskelle. Noin. Ja tää on siis nyt tämmönen mun peukalon pään kokoinen möykky, eli aikuisen peukalon kokoinen möykky tätä sinitarraa. Vähän muotoilen sitä. Ja nyt tarkoitus olisi, että tää pilli tulee tähän sinitarran päälle. Ja nyt samalla lailla kuin pulloon puhalletaan, niin tässäkin se puhalluskohta pitäisi olla tuossa ennen tota aukkoa. Eli pilli tulee sinitarran päälle, mutta pillin pää ei tule sinne aukon sisälle. Älä laita sitä tonne palloon. Ensinnäkin se on vaikea saada sitä pois, jos se sinne tippuu. Niinkin on joskus käynyt. Laita se pillin pää muutama milli siitä aukosta kauemmaksi. Eli samalla lailla kun sä puhallat pulloon, niin se ilma kulkee tuosta aukon yli. Se on tässä se idea, mitä yritetään. Ja sitten mä leikkaan teipissä tämmösen ohuen suikaleen, jolla mä litistän tämän pillin pään. Eli mä laitan sen tähän niin kireesti, että se pillin pää litistyy. Eli muutama tärkeä asia. Pilli ei saa olla siellä reiässä, vaan siitä aukosta muutama milli poispäin. Kulma pitää olla oikea. Ja sitten se pitää olla litteä sen pillin pään, joka on siellä lähellä aukkoa. Ja nyt voidaan kokeilla. Peitetään kaikki reijät, koska se on helpoin saada se ääni silloin, kun kaikki reijät on peitetty. Ja kokeillaan, että kuuluuko. Okei, nyt mulla kävi itsellä niin, että tuli aika vaimea ääni. Eli tätä pilliä täytyy vähän liikutella. Ehkä litistää vähän enemmän. Ja tää on nyt sillä lailla hankala vaihe, että jos tää ei onnistu, niin älä masennu. Joskus joutuu tekemään sitä vaikka ihan kokonaan uuden sinitarrasta uuden telineen sille pillille, jos ei se millään kuulosta hyvältä. No niin, tarinan opetus on se, että maito on aina se, mitä kannattaa juoda mieluummin kuin tommosia sokerilitkuja, koska maidossa saattaa olla paksumpi pilli. Niin kokeillaanpa tällä maidon pillillä vielä, että eli samankokoisen pätkän otin, mutta tää on vähän paksumpi pilli. Mä luulen, että se enemmän ilmaa on tässä tapauksessa parempi. Eli nyt taas leikataan tämmönen ohut suikalle teippiä. Tästä itse asiassa on semmosiakin ohjeita, jossa silitysraudalla tää jo valmiiksi litistetään tää pää tästä. Ja se tietysti helpottaa vähän ehkä tätä vaihetta. Ja lisäksi se tekee sen, että siitä tulee vähän ikuisempi sitä sun soittimesta nyt. Tässähän käy ennen pitkään niin, että toi teippiviritys tuosta luultavasti hajoaa ja sitten tää ei enää toimi, täytyy tehdä uusi. Ja nyt mä sain tän viimein kuulostaa hyvältä, siinä meni muutama minuutti, että mä tätä sinitarraa tässä roplasin edes takaisin ja puhaltelin ja kokeilin, että mikä milloin toimii. Ja nyt
siitä näkee nyt vähän, että missä asennossa pilli mulla on. Ja tosiaan nyt kun tää on tehty sinitarrasta ja teipistä, niin voi olla, että se tässä puolen tunnin päästä jo on taas huono, että sitten täytyisi taas korjata. Mutta kokeilla. Eli sä voit kokeilla, että saatko kaikki äänet kuulumaan. Yksi sormi kerrallaan aina pois. Ja tää korkea ääni on aika vaikea saada soimaan hyvin, että jos ei se onnistu, niin sitten vaan et soita sitä. Mutta nyt kävi hyvä tuuri. Eli toivottavasti sä nyt jonkun äänen sitä huilusta ja nyt riippuen tosiaan sun huilunrakennustuurista ja taidosta, niin voi olla, että siinä ei ihan kaikki korkeimmat äänet kuulu. Tää oli nyt tämmönen aika nopea tapa tehdä tää asia. Joten harjoitellaan nyt sitä puhallustekniikkaa. Ja tähänhän ei tarvi hirveän kovaa puhaltaa. Eli sama juttu kuin nokkahuilussakin, niin se puhallus pitäisi olla semmoinen aika kevyt, että kun, vähän niin kuin sä puhaltaisit jonkun höyhenen tosta kämmenen päältä pois. Ja sä voit sanoa vaikka samalla siinä mielessä, että dyy. Eli pitkät äänet saadaan sanomalla dyy. Ja jos sä haluat soittaa sellaisia lyhyempiä ääniä, niin sitten sä pysäytät sen sanomalla T-kirjaimen sinne, eli dyt. Vaikka näin. Nyt jos mulla on nämä kaikki sormet tässä kiinni ja mä puhallan, niin kuulostaa G:ltä. Sitten kun mä otan yhden sormen pois, niin tuleekin H. Eli ei tule seuraava nuotti, vaan on vähän niin kuin hypätty yhden yli ja tulee H. Ja sitten taas yksi sormi, niin tulee D. Ja taaskin on hypätty yhden äänen yli kokonaan. Ja nyt jos sä haluat soittaa ne kaikki, mitkä siinä välissäkin on, niin silloin sä tietysti laitat sormea vaan puoliksi tohon aukon päälle. Eli näin. Ja niin kuin mä sanoin, niin voi olla, että tämä sinitarra ja teippiviritelmä hajoi jo tänään. Sitten täytyy vähän taas korjailla ja sitten soitto jatkuu. Jos haluat tehdä vähän ikuisemman huilun, niin mä laitan tuonne kuvaukseen linkin. Ja sieltä voi käydä sitten katsomassa ohjeet, että miten pussin sulkijasta saadaan tämä teline tehtyä sillä lailla vähän kestävämmällä tavalla. Toki se vaatii sen, että tähän palloon tehdään sitten pari reikää. Mutta ne on pieniä reikiä. Ensi kerralla taas musanurkassa jotain ihan muuta. Nähdään silloin. Tuomaksen lisähaaste. Musanurkan tunnari on saanut paljon kehuja, niin nyt mä opetan, että miten se sitten soitetaan. Eli otat etusormen pois ja lähtee siitä näin.